tämä tässä yläpuolellani. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin maukkaita. Tule sinä tähän, piikki menet tuonne ja loistava esimerkki siitä, mistä juuri puhuin. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, taas muut käyttävät keramian impaktusmetodia, jotka jopa. Piikkihännät ovat vaeltajia. Ne tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He ylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin maukkaita. Eivät ei voi keskittyä. Te kaksi, menkää kauas toisistanne. Alli, tule sinä tähän, piikki menet tuonne ja... Loistava esimerkki siitä, mistä juuri puhuin. Huomatkaa, miten riipivät, kun taas muut käyttävät keramion impaktusmetodia, josta jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin maukkaita. Iskeltä, te voi keskittyä. Te kaksi, menkää kauas toisistanne. Alli, tule sinä tähän. Mene tuonne ja... Loistava esimerkki siitä, mistä juuri puhuin. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät keramion impaktusmetodia, josta jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. Ne tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin maukkaita. Te kaksi, menkää kauas toisistanne. Alli, tule sinä tähän, piikki menet tuonne ja... Loistava esimerkki siitä, mistä juuri puhuin. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät keramion impaktusmetodia, josta jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. Ne tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät ontosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin maukkaita.
tärkeää. Te voit keskittyä. Te kaksi menkää kauas toisistanne. Alli, tule sinä tähän. Tuonne ja... Luristava esimerkki siitä, mistä juuri puhuin. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät kranioimpaktusmetodia, jonka jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät muuttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka ovatkin kovin hauskaita. Keskittyä. Te kaksi, menkää kauas toisistanne. Alli, tule sinä tähän. Piikki menee tuonne ja... Luristava esimerkki siitä, huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät kranioimpaktusmetodia, jonka jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaa ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät muuttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolellani. Sen leveät, terävät lehdet, vaikka